päätettiin alkaa pitää tällaista kieliposkella blogia ihan läpällä tosissaan, joka käsittelee meidän koko rakennusprojektin. Ostettiin tuossa paritalon puolikas ja se luovutetaan meille sillä tavalla, että siinä on pohjamaalit ja sitten vesieristykset ja sen jälkeen se on niin kuin meidän vastuulla saattaa se kauniiksi. Niin ajateltiin, että dokumentoidaan tämä koko setti mahdollisimman rehellisesti ilman mitään filtreitä. Tavallaan. Ja niin, lähinnä omaksi iloksi, mutta myös niin kaikille muille, jotka on samanlaisten projektien parissa. Niin. Me ollaan nyt menossa Raksalle. Katsotaan, mitä siellä on tapahtunut. Mä en ole käynyt siellä nyt yli viikkoon, että on kiva nähdä, onko ne saanut siellä tehtyä yhtään mitään. Toivottavasti on, koska viimeksi siellä oli vielä kaikki seinät auki ja johtoja raikkuu ihan hulluna joka puolelta, mutta niitä on nyt siirrelty sinne, minne me halutaan. Toivottavasti kaikki on okei. Okay. Noniin, tältä täällä nyt näyttää. Sähköt on ainakin tulon päällä. Tuossa tulee työhuone, joka on nyt aivan täynnä tavaraa. Ja sitten täällä on olohuone. Aivan tärkeän siistit nämä ikkunat täällä ja tämä huonekorkeus. Tonne seinälle tulee keittiö. Ja tähän tulee sitten TV. Tähän on kesken vielä. Joo, mä oon viimeksi nähnyt tän silloin, kun... Tääkin oli rumpuna vielä. Joo, tää oli kaikki auki. Master bedroom, where the magic happens, you know. Ja sitten tänne tulee totta kai vaatehuone. Me tultiin tuomaan tänne nyt ekat laatat. Tehtiin ihan järjetön löytö. Oltiin oikeasti vaan siis pyytelemässä tarjouksia. Onnellinen laatanostaja. Mut siis kävi ihan järjetön mäihä. Siellä oli joku poistoerä tällaista. Niinku käytännössä just sitä, mitä me haluttiin. Me oltiin budjetoitu näille joku reilu 400 euroa. Niin nyt me saatiin koko kylppäri, tämmöstä kiiltävää mustaa. Niin 40 euroa. Siis nää oli 5 euroa laatikko. Niinku aivan siis ihan järjetön löytö. Et niinku välillä voi näköjään niinku yllättyäkin, kun on budjetoitu vähän niinku yläkanttiin, niin sit voi tehdä tämmösiä löytöjä. Tää on ihan mieletöntä. Mut joo, onhan tässä vielä hommaa. Jos tykkäsit siitä, mitä äsken näit, niin laita peukku ylös. Ja jos haluat jatkossakin seurata, että mitä me touhutaan siellä Raksalla, ylä- ja alamäet ilman filttereitä, niin tilaa meidän kanava.